No niin, tervetuloa tähän 4. puolivälieräottelun lehdistötilaisuuteen. Mielenkiintoinen sarja. 4. ottelu vierasjoukkojen vahvoilla. Helsingin NMKY Lokoko Bisons tänään loppulukemat 68-77. Aloitetaan pelaajien vietteestä. Riku Laine, mitkä olivat ne teidän vahvuudet, mikä toi teille tänään vierasvoiton? Joo, me ollaan tässä sarjassa vähän isompi joukkue, tai ainakin halutaan olla, niin kyllä tuo meidän levypallopelaaminen, kun me nyt voitettiin 11 levarit ja kaveri haki 13 hyökkäyslevaria, se on paljon, mutta siellä myös ei Namikan kolkit osunut, niin sen takia siellä oli aika paljon jaossa niitä, mutta levypallo ei se varmaan meni ja mun mielestä oli sanomassa, että ei tullut menetyksiä paljon, mutta on niitä näköjään 15 silti tullut. Ekalla puolella pidettiin pallosta hyvin huoli. Sitten vähän toisella puolella, en tiedä oliko siinä 4. erän alussa, tultiin vähän peli ohi ja passivoiduttiin ja kaveri fiksusti alkoi vähän nostaa pallon painetta ja laittaa meidän prässiin, niin pelattiin vähän tyhmästi siinä, mutta oli tää ainakin playoff-koripalloa, jos ei muuta. Joo, mainitsit tässä tuon neljänneksen alun siinä. Namika otti 10 pisteen ranin ja tuli kantaan ja hengittämään. Miten vahvuuksia oli levypallo? Mikä muuten? Oliko se asennepuolta, vahvuutta? Miten luonnehtisit, Riku? Joo, no siis Helsingin Namikalle tietysti hattu päästä tuli aika kovin siihen peliin mukaan ja oltiin aikamoisessa myllyssä siihen, että Granlund laittaa pari donkkia meidän nassuun ja Tuure heittää pari kolkkia siihen ja yleisölle tosi hieno tunnelma. Mut mä oon aika ylpeä siitä, miten me sit vielä tultiin siihen ne vikat 2-3 minuuttia henkisesti, että tos yleensä niin voi vähän jäätyä ja lopettaa pelaamisen ja sit kaveri voi repsahtaa vielä toisenkin suuntaan pahasti, että aika kypsästi pelattiin viimeiset 2-3 minuuttia ja sit kävi ehkä vähän tuurikin, että kaveri ei saanut kolkkeja sisään, mutta ehkä semmonen niinku kypsyys tossa vikaa 2-3 minuutilla oli aika kiva. No mites Tuure luonnehtisit tämän illan taistoa? Joo, eka puoli aika on mennyt aika samalla tavalla. Mä muistan, ollaanko me johdettu yhdessäkään pelissä ekan puolen jälkeen. Nyt toissapäivän Loimaalla me voitettiin 3. erä reilusti ja nyt tänään me hävittiin se toi 14-25. Siinä vähän ei tehty niitä asioita, mitä olisi pitänyt. Meillä on ollut tarkoitus pitää pentti tiiviinä. Kun noi pistää isoille pojille palloa, niin ollaan siellä aika hyvin kädet välissä, mutta nyt meillä suoraan varmaan unohdettiin tai ei vaan oltu hereillä. Kaveri pääsi menee ohi. 4. erässä oli tosi ylpeä koko jengistä, että ei lopetettu pelaamista, tultiin hyvin kantaa kiinni vika erä, mitä se on 27-17. Kovaa noustiin, mutta jos on kaivannut itselleen toisen kuopan siihen alle, niin tosi vaikea sitten on sitten enää kyllä yli tulla. No millä evällä nyt sitten lauantaihin 5. ratkaisevaan otteluun? Onko sama resepti, mikä on ollut tähänkin asti? Sama homma. Tää on mennyt jännästi. Vierasjoukkueet on heittänyt paremmin isoja, paremmalla prosentilla, 3 ainakin näissä peleissä, niin toivottavasti se trendi jatkuu ja me ollaan heitetään sitten taas paremmalla prossalla siellä ja voitetaan sillä. Ei hirveästi muutoksia. Ollaan vaan paremmin hereillä ja pistetään palloa pussiin. Eipä siinä. Onko lehdistöllä mitään kysyttävää tähän kohtaan? Jos ei, niin päästetään pelaajat suihkuun. Kiitoksia Riku, kiitoksia Tuure. Ja sitten päävalmentaja Arttu Manneli muutamalla sanalla. Miten luonnehtit tämän illan taistoa? Joo, tuossa noin tuli, että siinä sitten päästettiin peli käsissä siinä 4. neljänneksellä. En tiedä, olisiko päästinkö liian pitkä aika lisää, mutta jo mitä siinä niin tapat, siinä pian paniikin poikainen iski jo. Että ei ihan saatu, että siinä on niin lähelle, että ei saatu tapettua, että niin paljon pisteitä oli eroa. Mut sitten kävikin tommonen ja paniikki iski ja totta kai hienosti vastustaja sen käytti sen hetken. Ja niin kuin Riku sanoi, niin kuitenkin se vaatii sitten joukkueen vielä jonkin verran kerätä siinä itsensä ja hoitaa homman. Siinä nyt
mun mielestä Esko Salonen kapteenina oli siinä niinku mies paikallaan. Ja tämmönen peli tällä kertaa. Toivottavasti lauantaina vaihtuisi tää vierasvoittojen trendi tässä, mikä tässä sarjassa nyt on ollut erikoinen niinku ilmiö. Joo. Kiitoksia. Joo, onnittelut voitosta Piisoneille. Tää oli meiltä tämän ottelusarjan epätasaisin peli. Me käytiin täysin pohjalla, mikä on sellainen asia missä tämmöisissä niin playoff-peleissä niin siitä on sit tosi vaikea tulla. Ja niin kuin ihan samalla niin kuin Tuurekin sanoi, niin kuitenkin hatunnosto pelaajille siitä, että tultiin sieltä tosi syvältä niin kuin pelaamaan Hurmoksessa vielä ja käytiin lähellä. Loima oli tänään tosi hyvä, niin kuin oli siinä Game 2:ssakin niissä asioissa, missä ne on hyviä. Ja ihan nämä playoff-sarjat ilmeisesti on samoja juttujen toistamisesta pelistä toiseen, mutta me ei päästy tänään niihin vahvuuksiin sillä tavalla, niin kuin tilastoissakin näkyy, että meidän syöttömenetyssuhde on vääränlainen ja silloin me ei sitä pystytä välttämättä hoitamaan. No syötöt oli kyllä, syötöt ja menetykset meni aika tasan, jos katsotaan tilastoja, mutta ehkä suurin, mikä tuli sitten tuossa jo aikaisemmin, suurin ero löytyi sitten valakin hyökkäyslevypallojen osalta ja näin. Mutta yhtä kaikki, mikä tästä on syytä sitten päästä teillekin keskittymään joukkojen kanssa tulevaan tämän välierän-sarjan viimeiseen otteluun. Tsemppiä matkaa ja kiitoksia. Kiitos. Vai oliko lehdistöön jotain?